Rakkaat suomalaisen jalkapallon ystävät, viime viikonloppuna varhain lauantai-aamuna heräsimme karuihin, traagisiin uutisiin, kun Knistanin kotiareena, Musta-Pekka-areenana tunnettu jalkapalloareena ja sen pääkatsomo oli tulessa ja tuhoutui täysin. Katsomo, joka ei ole pelkästään katsomo, vaan siellä on kaikki Knistanin toimistotilat, siellä on varastotiloja, kioskitiloja, pukukoppeja, joten kaikki irtaimisto, kaikki myyntiartikkelit, pelaajien henkilökohtaiset tavarat, pelipaidat, pallot, kaikki tuhoutuivat. Ja ehkä vielä, mikä kaikkein pahinta, iso osa Knistanin 100-vuotista seurahistoriaa tuhoutui tuossa tulipalossa. Tämä on keskiympyrän jakso Knistanille omistettu, Knistanin tukijakso. Toivon, että kuuntelet jakson kokonaisuudessaan. Tässä on paljon hienoja vieraita, jotka jollain tavalla kaikki liittyvät Knistaniin. Puhutaan heidän kanssaan tästä tapahtuneesta ja totta kai katsotaan myöskin tulevaisuuteen. Ei pelkästään nyt vellota kaikessa pahassa olossa ja negatiivisuudessa, vaan tietysti yritetään myöskin katsoa eteenpäin, koska Knistan tulee tästä ehdottomasti nousemaan. Muistakaa myös ottaa haltuun Knistanin nettisivut ja sieltä löydätte ohjeet, miten voitte tukea Knistania tässä hankalassa tilanteessa. Tänään tässä keskiympyrän jaksossa siis vieraina Knistanin hallituksen, Knistan Oy-hallituksen puheenjohtaja Antti Uusitalo, Knistanin kokenut pelaaja Jukka Raitala, Veikkausliigan toimitusjohtaja Timo Febi Marjamaa sekä myös Knistanin kannattaja, kova urheilumies ja myöskin muilta aloilta, ennen kaikkea musiikista tuttu Gasellien Hätä-Miikka, eli Miikka Niiranen, saapuu keskiympyrän vieraaksi, joten mennään pidemmittä puheitta asiaan ja otetaan ensimmäisenä Antti Uusitalo linjoille. Knistan Oyn puheenjohtaja Antti Uusitalo, tervetuloa keskiympyrään mukaan. Kiitos. Vakavan asian äärellä tietysti ollaan nyt. Lauantaina herättiin karmeisiin uutisiin. Musta-Pekka-areenan pääkatsomo oli liekeissä ja tuhoutui täysin, jos aloitetaan siitä, että minkälainen sun vinkkelistä toi lauantai-aamu oli, kuinka aikainen herätys oli ja millä tavalla kuulit uutiset? No itse asiassa mulle yritettiin jo silloin kello 4 aikoihin soittaa ensimmäinen. Siinä vaiheessahan meidän kenttämestari oli jo pelastuslaitokselta saanut yhteydenoton ja en valitettavasti siihen herännyt, mutta aika pian sen jälkeen. Sitten tarkistin omaa puhelinta ja näin, mistä on kyse, ja hyvin aikaisesta aamusta sitten lauantaina alettiin asian ympärillä toimenpiteitä tekemään. Kyllä, ja varmasti niin kuin, valtava shokki, koska niin kuin tämmöiselle suomifutis-ihmiselle, mutta ei sinänsä niin kuin kytköksiä Knistaniin ole, niin mullekin se oli valtava shokki se, ja saman tien niin kuin karis unihiekat silmistä, niin sitä se on varmasti kaikille, jotka on seuran kanssa tekemisissä. No näin se on, ja tietenkin siinä aikamoisessa shokissa itsekin olin, kun uutisen puhelimessa näin, ja aloin sitten selvittelemään tilannetta, ja onneksi myös oli meillä hyvä sinänsä kriisivalmius, että organisaatio oli aikaisin aamusta jalkeilla ja pidettiin jo silloin aamulla omaa kriisikokousta ja päästiin siinä vaiheessa tietenkään ei mitään ollut enää tehtävissä ja päästiin viestimään sitten seuran jäsenistölle ja joukkueille ja ulkopuolisillekin, että mikä on tilanne ja miten tästä sitten, millä askelmerkeillä edetään. Käydään tähän nyt vielä läpi konkreettisesti se, että mitä siellä tuhoutui, koska jos otsikoissa lukee, että katsomo paloi, niin
siitä voi saada semmoisen käsityksen, joka ei tiedä, että vaan pelkästään joku katsomo, urheilukentän katsomo on palannut, mutta sehän on teille hyvin paljon niin kuin muutakin kuin pelkkä urheilukatsomo. No juuri näin, eli katsomo tuhoutui kokonaisuudessaan, mutta se katsomon rakennus sisälsi seuran toimistotilat, kioskin, edustusjoukkueiden pukuhuoneet, kaikki edustusjoukkueiden varastotilat, kuntosali ja luonnollisesti kaikki irtain, mitä rakennuksessa oli sisällä, tuhoutui täysin. Kyllä. Oliko siellä mitään, mitä saatiin pelastettua, niin kuin tiedetään, niin siellä on paljon Knistanin 100-vuotista seurahistoriaakin. No se oli varmasti ensimmäinen, kun uutisen näin, niin tuli päähän, että siinä palo kaikki. Eli siellä oli toki varmasti seuran jäsenistöllä on sitä historiaa tallessa, mutta kyllä pääosin kaikki 100-vuotinen historia niin oli siinä, mitä tuhoutui. Ja ei siitä käytännössä muutamia mustuneita pokaaleja lukuun ottamatta mitään jäljellä jäänyt. No, voi vaan kuvitella, kuinka raskaita nämä menneet päivät, pari vuorokautta tässä on ollut. Minkälaisia asioita te olette nyt tässä käynyt sitten seurajohdon kanssa läpi? No, heti ensimmäiseksi tietenkin haluttiin niin kuin viestiä jäsenistölle ja joukkueelle, niin kuin sanoin, niin että miten tästä eteenpäin, ja asianhan voi niin kuin hahmottaa niin, että toisaalta arvioitiin sitä niin kuin koko seuran junioritoiminnan, muun toiminnan niin kuin jatkuvuuden turvaamista ja miten tästä eteenpäin. Todettiin toki aika nopeasti siinä, että se mikä oli, jos jotain niin kuin positiivista hakee tästä, niin siihen junioritoimintaan tällä ei niin kuin valtavia välittömiä vaikutuksia, että meillä on onneksi stadionilla oli toinen rakennus, missä on sitten junioreiden varastot ja myös pukuhuoneita, ja meillä on 2 kenttää, ja tämä varsinainen Musta-Pekka-areenan kenttä, sehän vaurioitui nyt sitten tässä ennen kaikkea niin kuin pelastuslaitoksen massiivisen kaluston myötä se kenttä jonkun verran, ja sitä arvioidaan tässä, mutta kyllä sillä pystyy jalkapalloa juniorit tälläkin hetkellä pelaamaan, ja jonkin verran palovaurioita siihenkin kuumuuden takia tuli, mutta sekin tulee uusia, mutta joka tapauksessa niin kuin junioreiden toiminta jatkuu normaalisti, ja nyt Helsinki Cupin jälkeen on kesälomakausi, ja tässä on nyt pari viikkoa aikaa järjestää asiat niin, että jokaiselle juniorille varmasti treenivuorot löytyy, ja se ei ole ongelma. Sitten toinen niin kuin tietenkin iso asia on edustusjoukkuetoiminta. Naisten joukkuetoimintaan tällä nyt ei pitäisi kovin suuria vaikutuksia olla irtaimiston tuhoutumista lukuun ottamatta, joka pystytään tietenkin korvaamaan. Et iso kysymys nyt, mitä selvitellään, on lähdetty jo lauantaista selvittää se, että miten miesten joukkue loppukauden pelaa, eli missä lokaatiossa, ja tietenkin se, että kun kaikki irtain tuhoutuu, niin pitää nyt tässä nopeasti saada myös varusteita kerättyä varustetoimittajalta, ja pelaajien myös henkilökohtaista omaisuutta tuhoutui siellä, ennen kaikkea pelikenkiä ja muuta tämmöistä. Siihen pelaamiseen liittyvää tavaraa, niin sen korvaaminen nopeasti on haaste. Mutta kyllä tavoite on se, että keskiviikkona toiminta, eli ylihuomenna jatkuu normaalisti. Varmasti huomisen päivän aikana tehdään päätöksiä siitä, että missä sitten harjoitellaan ja pelataan. Kyllä. Niin, siitä tulevasta peliä ja tietysti harjoittelupaikasta on tässä spekuloitu, ja HJKhan tarjosi Bolt Arenaa teidän käyttöön ilman vuokrakuluja. Tiedetään, että te olette pelannut myöskin, tai Knistan on pelannut edustusjoukkueen pelejä Myyrmäessä, niin onko nämä ne 2 selkeää vaihtoehtoa siihen, vai onko siinä jotain muuta vielä?
käytännössä noin on ne kaksi vaihtoehtoa. Myös Olympiastadionin kanssa käytiin keskustelua, mutta niin kuin tuossa on todettu julkisuudessakin, niin se heidän ohjelma on sen tyyppinen loppuvuoden osalta, että käytännössä siellä ei pystytä jatkuvammin toimintaa pyörittämään. Että kyllä se on Myyrmäki tai Bolt, ja nyt arvioimme sitten sitä, että mikä on niin kuin meidän toiminnan kannalta niin kuin paras vaihtoehto. Ja tietenkin HJK:lle iso kiitos siitä, että he on välittömästi ojentanut auttavan käden, mutta sitten heilläkin on paikallisia siellä stadionilla kumppaneita, jotka on, siellä voi olla jonkinlaisia ristiriitoja meidän kumppaneiden kanssa, ja se, että miten saadaan niin kuin taloudellinen yhtälö toimimaan, niin sitä arvioitsemme. Ja Myyrmäki on sitten ehkä niin kuin lokaationa pikkasen hankalampi meille, mutta se on sitten joltain muilta osin kenties joustavampi. Mutta mitään päätöksiä ei ole tehty, ja nyt arvioidaan tässä seuraavan vuorokauden aikana näitä kahta. Kyllä. Jonkin verran tuosta on spekuloitu myös tietysti, kun katsomo ja kaikki tilat siellä tuhoutuu, niin jonkinnäköinen vakuutushan pitää olla varmasti niin kuin irtaimistolle, ja itse rakennuksellekin on varmasti jonkinlainen vakuutus, niin minkälainen tilanne on sen suhteen, mitä sä voit kommentoida niistä vakuutuksista? En mä nyt halua vakuutusten sisältöihin mennä sen enempää, mutta se voi todeta, että kyllä meidän katsomorakennus on ihan täydestä arvosta ollut vakuutettu, ja samoin kenttä, että sit se, että mitä kaikkea irtainta, mitä sinne on vuosien ja vuosikymmenten saatossa tullut, niin mitä vakuutus niistä pystyy korvaamaan, niin jokainen me tiedetään, että ei varmaan ihan hirveästi. Kyllä. Tässä nyt kun on seurattu tietysti sosiaalista mediaa tämän tapahtuman ympärillä, niin se mikä on ollut hieno nähdä on se solidaarisuus koko tässä Suomi-futis-yhteisössä. Te olette saanut paljon, totta kai ihan puhtaasti tsemppiviestejä, mutta käsittääkseni myöskin lahjoituksia on tullut aika kivasti. Nyt näin maanantaina, osaatko yhtään kommentoida euromääriä, kuinka paljon esimerkiksi Kipinän rahastoon on tullut lahjoituksia? En tiedä tarkkaa summaa, mutta varmasti puhutaan 10 000 euroista tällä hetkellä, joka on niin kuin tietenkin ihan valtava raha, ja ihan, siis se tuki, mitä ollaan saatu niin tämän jalkapalloperheen sisältä ympäri Suomea ja sitten jalkapallon ulkopuolelta yrityksiltä ja yksityishenkilöiltä on ollut niin kuin todella valtava halu tsempata meitä ja toivottavasti myös sitten rahallisesti tukea, ja on toki sitä tukea tullut, ja meidän pitää sitten arvioida nyt sitten, että miten sitä parhaiten sitäkin tukea pystytään tässä hyödyntämään, ja totta kai meidän pitää alkaa miettiä sitten tulevia katsomorakennuksia ja muita, kun sen aika on, mutta nyt ollaan tästä pari vuorokautta mennyt, niin ei ole ihan hirveän pitkällä vielä nämä pohdinnat. Kyllä, varmasti. Tietysti kun tulee tämmöinen shokkiuutinen, niin monesti ihmismieli toimii sillä tavalla, että kun tällaisesta pääsee yli, niin alkaa jo tavallaan se semmoinen jälleenrakennusvaihe ainakin niin kuin mielessä, ja tietysti tälleen maallikkona myöskin, kun näitä asioita pohtii tietämättä sen tarkemmin rakennusluvista sun muista, niin ajattelen niin kuin itse, että tässä voisi olla kuitenkin niin kuin myöskin se kultareunus ja tilaisuus alkaa rakentaa kenties uutta pääkatsomoa moderneineen tiloineen, ja sitten ehkä sen jälkeen tiedetään, että teillä on ollut se stadionhanke, niin siihen ympärille sitten kokonainen stadion, mutta onko ihan niin kuin hakoteilla, onko tämä mahdollista? No ei, siis totta kai tämä on asia, mihin viittasi, että aika on mennyt niin vähän, että tässä on monta niin kuin lyhyen aikavälin isoa asiaa, joka pitää selvittää ja ratkoa, mutta totta kai meidän pitää nimenomaan tuon tyyppisiä asioita nyt sitten pidemmälle, kun katsotaan, niin miettiä ja mikä on niin kuin mahdollista. Täytyy se nyt todeta kuitenkin, että meillä on stadion suunnitelma tuossa ollut työstössä, ja ei tämä nyt suoraan sanottuna ainakaan sitä selkeytä siinä mielessä, että jos
kuitenkin isommat suunnitelmat on vielä jonkun verran aikaa. Nyt me ollaan niin kuin akuutin kriisin keskellä, niin uskoisin, että ollaan niin kuin, pystytään nopeasti tässä tietenkin päätöksiä tekemään ja reagoimaan, mutta kyllä se vaatii nyt vähän uutta tuumausta, niin kun menee kaikki suunnitelmat uusiksi. Kyllä. Minkälaisia keskusteluja teillä on nyt tässä parin viime vuorokauden aikana ollut kaupungin suuntaan? Kaupungin puolelta on välittömästi tullut niin kuin sen tyyppisiä viestejä, että he tekevät nyt kaiken tarvittavan auttaakseen meitä tässä tilanteessa, joka nyt tietenkin liittyy näihin esimerkiksi kenttävuoroihin, joita tullaan tarvitsemaan seuran käyttöön varmasti, ja myös sitten edustusjoukkueen treenivuorot pitää jonnekin saada oma uskoti löytää. Ja tietenkin on ollut myös keskustelua siitä, että mitä tämä tarkoittaa tämän stadion suunnitelman osalta, ja siinä ei vielä nyt tähän aikaan maanantaina olla vielä niin kuin edetty sen pidemmälle, mutta että tätä keskustelua tässä varmasti käydään nyt lähipäivien ja viikkojen aikana. Mutta erittäin sanotaan näin, että kyllä kaupunki on välittömästi ollut tässä keskustelussa mukana. Kyllä. No tässä on tosiaan vasta muutama vuorokausi nyt ehtinyt tapahtuneesta kulua, varmaan shokkitilaa edelleenkin jollain tavalla päällä, ja en tiedä kuinka paljon on tullut unta tässä itse kullekin viime päivien aikana, mutta minkälainen koet, että minkälainen tietysti sulla itsellä ja myöskin muulla niin kuin seurajohdolla, seuratoimijoilla on tällä hetkellä semmoinen tunnelma, onko se edelleen niin kuin, onko se murheellinen vai alkaako kääntyä jo niin kuin tästä sitten kuitenkin valoa kohti? No kyllähän tämmöinen niin kuin tilanne testaa tätä meidän yhteisöä, ja se miten välittömästi siihen on reagoitu ja pystytty lähteen tekemään, viemään asioita eteenpäin ja pääsemään tämmöisen yli sillä ajatuksella, että täältä noustaan, niin se on ollut ihan huikea nähdä, ja kyllä varmaan tässä itse kukin on jollain tavalla niin kuin, on shokissa jo ehkä pikkasen vielä, mutta toisaalta niin kuin ei tässä voi mitään muuta tehdä kuin ajatella tulevaa ja ratkoa ongelma haaste kerrallaan niin sanotusti, että semmoisella mielellä ollaan, että pitää paljon asioita tehdä, mutta kyllä siitä selviydytään. Kyllä. Kiitos Antti, se tuntuu jotenkin niin epäreilulta. Mä tiedän, kuinka valtavan määrän te olette paiskinut töitä koko vuoden, että ylipäätään ollaan saatu se Musta-Pekka-areena siihen kuntoon, että siellä voidaan pelata Veikkausliigaa, ja nyt vedetään se matto jalkojen alta niin kuin ihan totaalisesti, niin se tuntuu väärältä. Ja tuntuu, että mitkään niin kuin sanat ei niin kuin riitä tässä näin kuvaamaan sitä, kuinka niin kuin pahoillaan henkilökohtaisestikin on teidän tilanteesta, mutta toivon tietysti kaikkea hyvää, isosti voimia ja tsemppiä jatkoa, koska sitä tarvitaan nyt paljon, ja mulla kyllä heti lauantai-aamuna, kun vähän ajatukset selkeni, niin oli semmoinen fiilis, että jos joku yhteisö tästä selviää ja nousee vahvempana jälleen, niin se on Knista. Siihen vahvasti uskotaan, ja on helppo tuohon näkemykseen yhtyä. Kyllä. Kiitoksia Antti kommenteista, ja palataan asiaan taas. Kiitos. Siinä kuultiin Antti Uusitaloa, joka kyllä äänestä päätellen ja tietysti myöskin kuvasta päätellen edelleenkin on aika lailla shokissa, järkyttynyt tästä tapauksesta ilman muuta. Kaikkea hyvää, voimia sinne koko Knistanille. Tietysti Antti Uusitalolla myös henkilökohtaisesti isot määrät työtunteja on painettu Knistania varten jo kymmeniä vuosia, ja nyt tietysti vielä tämän Veikkausliigan nousun yhteydessä ääretön määrä duunia, joka sitten yhdessä yössä ainakin osittain haihtui tuhkana tuuleen.
Otetaan sitten seuraavaksi joukkueen kuulumisia ja vieraaksi toista kertaa keskiympyrässä Jukka Raitala. Jukka Raitala, tervetuloa jälleen kerran keskiympyrän vieraaksi. Toista kertaa olet vieraan, nyt tietysti vähän vakavamman asian äärellä, mutta kiva kun pääsit vieraaksi kuitenkin. No joo, kiitos kutsusta, kiva olla taas. Mä lupasin sulle, että mä tuun, niin tässä ollaan. Kyllä, tässä ollaan, vaikka aihe nyt on tietysti vähän semmoinen, että kumpikaan ei osannut sitä arvata, ja tietysti, no niin kuin kaikki tietää, ja tässäkin jaksossa ollaan tästä asiasta puhuttu, niin teidän kotiluola palo tuossa viikonloppuna, hurja tragedia. Kerro vähän niin kuin sun vinkkelistä ja muutenkin joukkueen vinkkelistä, että millä tavalla hommat lähti etenee tai missä vaiheessa niin kuin kuulit tästä että siellä on tulipalo käynnissä? Joo, no mä kuulin omalta osaltani lauantaina aamulla, kun herätyskello oli tarkoitus lähteä siitä aamupalan kautta sitten treeneihin, ja katsoin luonnollisesti kännykkään saman tien, sieltä on tullut Jussilta infoa meidän ryhmän chattiin, ja olisiko ollut Jude Ojala laittanut myös mulle viestiä jo hyvissä ajoin että mitä on käynyt, ja laittanut linkkejä uutisiin, ja siitä sitten aika nopea rupesi itsekin lukea uutisia, että mikä tämä tilanne on ja missä mennään, ja sitten havahtunut siihen niin kuin tilanteeseen, ja tietysti luonnollisesti valtava shokki meille kaikille, ja ei tuommoisia uutisia kukaan ikinä halua herätä, että toi on niin kuin ollut järkyttävä asia, mutta sama hengenveto on sanottava, että miten hienoa on ollut niin kuin nähdä, että miten ihmiset on halunnut auttaa ja olla mukana, ja he niin kuin nähnyt tämän, että miten tämä organisaatio ei tämmöisessäkään tilanteessa lamaannu, vaan nyt on jo ruvettu tekemään toimia eteenpäin ja asiat rullaamaan ja saada toiminta taas käyntiin. Kyllä. Joo, toihan on niinku siis ihan täysin absurdi, eihän tuommoista osaa edes kuvitella, että noin voi käydä, on se sitten mistä tahansa oman kodin palosta tai tällaisesta niin kuin urheilustadionin palosta, niin eihän sitä osaa odottaa. Mä muistan silloin muutama viikko sitten me nähtiin, mä olin selostamassa teidän ottelua Oulun kylässä, ja törmättiin just siinä ennen peliä, ja puhuttiin vielä sitä, kun siellä laajennettiin sitä Musta-Pekka-areenan sen pääkatsomon sitä yläkertaa, ja puhuttiin, että tästä tulee hienoa, ja saadaan niin kuin lisäpaikkoja tänne näin, ja sitä kautta niin on se aika absurdia, että nyt sitä koko katsomo, koko rakennusta ei ole enää niin kuin käytännössä olemassa. No kyllä, ja siis se mikä työmäärä itse muistan, kun olisiko ollut vuoden lopussa viime vuonna, kun siellä ensimmäisiä kertoi joulukuussa vierailu ja käynyt katsoa niitä olosuhteita, miten tässä reilun vuoden aikana on seura investoinut lukemattomia määriä ja mennyt olosuhteet siellä eteenpäin ja tehty investointeja ja haluttu parantaa asioita, niin on se ihan absurdi, että ne kaikki noin nopeasti voi hävitä ja näin, mutta niin kuin sanoin, niin haluan jotenkin peräänkuuluttaa sitä, että miten tämä varmasti tulee vahvistaa koko yhteisöä, Knistani seurana ja työntekijöitä ja kaikkia siinä ympärillä ja Oulun kyläläisiä. Mä uskon, että tästä niin kuin noustaan isosti vielä. Kyllä, sama fiilis itsellä. Onko sulla on tietysti pitkä ura taustalla, niin voiko mitään sun uran tapahtumaa verrata tähän, mitä nyt viikonloppuna tapahtuu? Oliko korona-aikaan esimerkiksi samantyyppisiä fiiliksiä? No varmaan tietyllä tavalla korona. Pelasin silloin Montrealissa Kanadassa, että osittain niin kuin, en mä tiedä voiko niitä verrata keskenään yhtään niin kuin hämmentävää. Sitten jos aina epätietoisuus on niin kuin ihmisille vaikeaa, sä et tiedä mitä seuraavaksi tapahtuu, sä joudut odottelemaan näin poispäin. Tietysti korona oli samanlaista jossain määrin, että ei ole harjoituksia, sä et tiedä kuinka pitkään aikaa niitä ei ole. Tietysti meillä se nyt on, että meillä on koko ajan informoitu meitä pelaajia siinä, että missä mennään, mikä on tilanne, ja tiedän, että me kaikki yritetään tai tehdään kovasti hommia, että me saataisiin meidän arki taas rullaamaan mahdollisimman nopeasti ja päästä sitten niin kuin harjoitteluun ja treenaamisen kiinni, jotta voidaan jatkaa pelaamista.
Niin teillä niin kuin luonnollisesti peruttiin se seuraavan päivän ottelu, teillä piti olla kotiottelu IFK Mariehamnia vastaan, mutta se siirrettiin sitten hamaan tulevaisuuteen. Oletteko te joukkueen kesken esimerkiksi nyt tässä viime päivinä nähnyt, tai millä tavalla sun mielestä joukkue on niin kuin ottanut tämän tilanteen vastaan? No me ei olla joukkueena nähty, me osa pelaajista oltiin tuolla lauantaina kannustamassa meidän junnujoukkuetta ESA Cupin finaalissa. Siellä oli kiva nähdä osa pelikavereista ja meillä oli jo ohjelmassa, että on tämä alkuviikko maanantai, tiistai vapaata, että osalla on varmaan sitten ollut siinä sitten suunnitelmia ja menoja ja näin, mutta että enemmän koen sen, että jokainen on, tietysti me ollaan ryhmässämme käyty ryhmäkeskustelussa viestejä joukkueen kesken, mutta jokainen sitten jossain määrin omilla tahoillaan varmasti tätä tilannetta käsitellyt ja en malta tietenkään odottaa, että tavataan toisemme ja päästään harjoittelemaan. Tietysti se on se, että päästään, niin kuin sanoin, niin päästään siihen arkeen kiinni mahdollisimman nopeasti, että missä se jatkuukaan, niin se on vielä epätietoista. Niin kyllä, tosiaan varhain lauantai-aamuna oli tämä pallo, nyt jutellaan sun kanssa maanantaina. Onko mitään tietoa, missä vaiheessa te pystytte jatkaa arkea jollain tavalla ja missä se jatkuu? No meille on sanottu, että suunnitelmissa se olisi, että keskiviikkona päästään harjoittelemaan. Se, että missä se tapahtuu ja monelta, niin sitä ei tiedetä vielä, että mä uskon, että toivon mukaan tämän päivän aikana ollaan viisampia, että kyllä tietysti meillä seurassa työntekijät tekee koko ajan kovasti töitä, että me saadaan asiat eteenpäin ja päästään arkeen kiinni ja saadaan varusteet. Meillä on kaikki treenikamat palannut ja suurimmat, no itselläni ainakin kaikki kengät ja näin poispäin. Et siinä on monia asioita, mitä joutuu pallot on mennyt, kaikki tötsät, kaikki tällaiset, että varmasti on paljon asioita, mitä meidän pitää saada hankittua mahdollisimman nopeasti, että me päästään harjoittelemaan, mutta niin kuin sanoin, niin näitä asioita työstetään kovaan tällä hetkellä. Kyllä. Niin ja sehän tässä nyt tietysti on tärkeintä, niin kuin Jussi Leppälahtikin kommentoi tuossa heti tuoreeltaan tuon tapahtuman jälkeen, että siellä ei ollut ketään siellä stadionilla silloin, koska tosiaan on ollut välillä näin, että siellä on coachit esimerkiksi viettänyt pitkiä iltoja ja öitä välillä, niin se nyt on tietysti tärkeintä, että henkilövahinkoja ei tullut. Materialistisia tappioita tietenkin paljon, niin kuin sanoit sul itsellä, niin kuinka paljon se tavallaan niin kuin vaikeuttaa sun elämää ja arkea, että siellä on tosiaan plääkät kaikki lähtenyt, onko siellä jotain muutakin arvotavaraa, mikä on sitten tuhoutunut sun osalta? Niin kuin sanoit hyvin, niin tietysti tärkein asia on se, että mitä henkilövahinkoa ei ole tapahtunut, että se, että tavara on tavaraa, joo, näin se on, mutta tietysti nyt kun puhutaan, että miten paljon seuraa esimerkiksi menettänyt siinä, että on olosuhteisiin panostanut ja siihen päärakennukseen panostanut, niin en ehkä voi ajatella, että tavara on vaan tavaraa. Tietysti, että asiat tietysti ratkeaa, että miten niin kuin, mikä on suunnitelma sitten sen niin kuin Musta-Pekka-stadionin osalta meillä, mutta että se loppupeleissä futiskengät on vaan futiskenkiä, niitä voi käydä kaupasta, niitä saa sieltä, että kyllä nämä asiat niin kuin sumpliintuu ja tässä on kuitenkin niin kuin isommistakin asioista kyse, mutta kyllä tavarat tullaan saamaan ja siitä ei tarvitse olla huolissaan. No meidän on ehkä tässä kohtaa ihan turha sun kanssa spekuloida sitä, että missä Kristanin pelit jatkuu, kotipelit, mutta onko sulla mitään merkitystä? Bolt Arenaa teille on HJK tarjonnut, Myyrmäessä Knistan on aiemmin pelannut, onko sillä mitään merkitystä sun mielestä, missä pelit jatkuu? Vaikea sanoa. Tietysti mä ajattelen sen, että se olisi hyvä, että me pystyttäisiin harjoittelemaan siellä, missä me pelataan myös, että sillä on varmasti vaikutusta. Mä tiedän, että seurassa myös näitä asioita pohditaan, mietitään myös niitä taloudellisia puolia, siinä on monta asiaa, jotka vaikuttaa siihen. Uskon oli se stadion mikä tahansa, niin uskon, että se saadaan siinä niin kuin
hyvä virinä päälle. Musta uskon ja toivon siihen, että fanit löytää perille, ollaan me sitten missä tahansa, että en ole siitä sillä tavalla huolissani, että tämäkin on yksi sellainen asia, mihin itse ei hirveästi voi vaikuttaa, että nyt vaan odotellaan, että mihin päädytään ja sitten ruvetaan sinne rakentaa meidän Knistanin omaa pesää. Kyllä. No toinen asia tietysti, mitä voidaan spekuloida ja mikä on seuran kannalta ja teidän joukkueen kannalta tärkeää on se urheilullinen menestyminen ja se jatko tässä näin. Kuinka tavallaan helppoa tai vaikeaa koet. Teillä kuitenkin aika nopeasti tässä jatkuu pelit, viikon päästä on Inter sitten vieraissa ja siihen pitää niin kuin tämän tapahtuman jälkeen joukkueen kuitenkin taas olla valmis. Joo, kyllä. Siis tietysti me ollaan jokainen ihminen yksilöitä, osalle se on isompi juttu, osalle ehkä niin, että me tietysti jokainen reagoidaan tähän tilanteeseen hyvin eri tavalla, mutta että kyllä me halutaan tukea toinen toisiamme sen mitä niin kuin tukea tarvitaan ja niin kuin sanoit, niin kyllähän se meidän päätyö on siellä kentällä ja meidän pitää onnistua, pitää huoli, että Knistan pelaa ensi vuonna myös Veikkausliigassa ja mä jotenkin haluan uskoa, että tämmöinen takaisku, jos nyt näin voin sanoa, niin yhdistää meitä, antaa meille enemmän voimaa ja me käännetään se niin kuin hyvänlaiseksi aggressioksi siellä kentällä ja toivottavasti tullaan saamaan niin kuin parempia tuloksia, mitä ollaan viime viikkoina saatu. Kyllä, just näin, ja se mitä olet nostanut tässä hienosti myöskin esille nyt, kun ollaan puhuttu sen, niin on ollut upeata tosiaan seurata se kaikki semmoinen tuki, mitä seura on saanut esimerkiksi sosiaalisen median kautta, ja paljon on jo rahaa lahjoitettu Kipinän rahaston kautta ja ostettu näitä kannattajajäsenyyksiä, niin mulla niin nousee karvat pystyy tässä, kun mä puhun tästä, että tavallaan niin kauhea tragedia, niin jollain tavalla tämä hienolla tavalla myös niin kuin yhdistää koko, ei pelkästään niin kuin Knistania seuran, vaan koko meitä kaikkia niin kuin Suomi-futis-ihmisiä. Kyllä, se on ihan samaa mieltä. Se on yhtä lailla kyllä niin kuin jopa hämmentävää, mutta liikuttavaa ja niin kuin hienoa. On paljon itsekin saanut viestiä ihmisiltä, joilta en välttämättä odottanut saavani viestiä. Että on ollut makea, arvostan sitä tukea, mitä on ihmisiltä ollaan saatu ja rahallista tai mitä se ikinä sitten on ollutkaan viestejä ja puheluita ja näin. Et kyllä ihmiset huomaa, että ne haluaa auttaa ja se tuntuu tosi hyvälle, että tämä varmasti yhdistänyt tätä futis-ihmisiä tässäkin maassa tämmöinen asia, että sitä on huomannut myös, että monet seurat ja Veikkausliigassa tai Ykkösliigassa on antanut omaa panostaa ja tukenut meitä tässä, niin sitä arvostan kyllä suuresti. Kyllä, ehdottomasti. Ja tässäkin voidaan vielä haastaa ihmisiä. Edes pieni lahjoitus, niin se on iso asia, mutta kiitos Jukka Raitala, kun pääsit näin lyhyellä varoitusajalla vierailemaan ja puhumaan tästä. Kaikkea hyvää jatkoa, ei tosiaan tiedetä ihan tarkkaan, että miten homma jatkuu, mutta pelit tulee sieltä kuitenkin ja kaikkea hyvää Knistanille tulevaisuuteen. Kiitos paljon, Ville. Iso kiitos myöskin Jukka Raitalalle vierailusta ja joukkuekin tällä hetkellä siis elää epävarmuudessa aika lailla, mutta ihan varmasti tässä jo lähipäivinä tulee lisää varmuutta. Tiedetään, missä Knistan harjoittelee ja pelaa sitten tulevaisuudessa. Otetaan vähän laajemmalla perspektiivillä sitten Veikkausliigan puolelta ajatuksia tähän asiaan ja seuraavaksi linjoille Veikkausliigan toimitusjohtaja Timo Marjamaa. Veikkausliigan toimitusjohtaja Timo Febi Marjamaa, hurjia uutisia kuultiin tuossa viikonloppuna ja aika moni niistä varmasti edelleenkin jollain tavalla shokissa, kun Knistanin kotistadioni Musta-Pekka-areenan katsomo tuhoutui ihan täysin ja tietysti kaikki tilat myöskin siellä. Omasta vinkkelistä, niin millä tavalla toi uutinen sut lauantaina tavoitti ja miten lähti siitä hommat etenemään?
No se tuli suhteellisen aikaisin, että oli 6 jälkeen oli ruvennut tulla ensimmäisiä viestejä. Mä olin silloin vielä, en ollut näihin viesteihin herännyt, mutta vaimo tuli 7 jälkeen itse asiassa. Hän oli herännyt aikaisemmin ja tuli herättämään, että nyt oletettavasti jotain sellaista tapahtuu, miten kannattaa äkkiä nousta ylös ja ruveta katsomaan, että Oulun kylässä on stadion palaa ja niin siitä sitten lähti. Pikaisesti saatiin seuraan Uusitalo Anttiin yhteys ja hänkin oli aivan tietysti puulla päähän lyötynä ja niin pikainen muutos vaan siihen alkuun, että tämä IFK Maarianhaminan peli, mikä olisi ollut seuraavana päivänä, että se nyt ei mietitä sitä ollenkaan, tyhjennetään se, että nyt yritetään vaan akuutisti katsoa, että missä mennään ja niin, miltä se näyttää. Ja seura yrittää saada jotenkin jäsennettyä asioita pikaisella kriisikokouksella ja siitä se lähti sitten eteenpäin, että todella murheellinen lauantai. Kyllä, ja tietysti tämmöinen tapahtuma nyt ihan mille tahansa seuralle on niin kuin hirvittävä, mutta kun ajatellaan vielä Knistania, kuinka paljon hekin on tässä viimeisen niin kuin, käytännössä vuoden ajan tehnyt töitä sitä varten, että tuolla stadionilla pystytään Veikkausliigaa pelaamaan, ja nyt se kaikki niin kuin yhden yön aikana käytännössä vedetään niin kuin vessasta alas, niin on se vaan epäreilua. On, ja se, kun eihän niin kuin kaikki ollut lähelläkään valmiina, että kun tämä on ollut niin kuin jatkuva projekti, että he on tehneet ihan hirveän määrän työtä, koko seurayhteisö siellä, että sitä stadionihanketta saadaan eteenpäin, saadaan pelikelpoiseksi. Valothan olisi pitänyt alkaa rakentaa tällä viikolla, ja niin, tietysti isommat suunnitelmat on pidemmällä aikavälillä, mutta että nyt tämä nykyinen malli, että sillä pystyttäisiin pelaamaan sitten vähintäänkin pari vuotta eteenpäin, niin kyllä se niin kuin pahalta se tuntuu, että kaikki tämä työ, upea ilmiö, minkä on saaneet siellä Oulun kylässä aikaiseksi, niin yhtäkkiä kaikki lähtee yhden yön aikana pois. Kyllä. No tosiaan, niin kuin sanoitkin tuossa, niin se yksi ottelu nyt tuosta ainakin on siirretty sitten tulevaisuuteen, ilmeisesti vielä pelipaikkaa ja pelipäivää ei tässä kohtaa maanantaita tiedetä, mutta onko liigan vinkkelistä jotain muuta, mitä tämä nyt sitten aiheuttaa? No totta kai tämä itse niin kuin pelien siirtyminen, sehän on kaikille joukkueille haaste, että kun meillä loppusarjat alkaa kuitenkin elokuun jälkeen heti, eli silloin pitää olla pelit pelattuna, että tiedetään sitten ketkä jatkaa missäkin vaiheessa, niin siellä ei ole tyhjää tilaa. Ja ehkä nyt jos jotain kultareunuksia näistä asioista hakee, niin nyt ensimmäinen vastustaja, mikä silloin sunnuntai-peli jouduttiin perumaan, että jos se olisi ollut eurojoukkue, joka pelaa Euroopassa, niin sitten tässä ei olisi ollut oikein mitään muuta vaihtoehtoa kuin että koko sarja olisi siirtynyt pidemmälle eteenpäin jonnekin tuonne vähintään viikolla sitten marraskuun puolelle ja syyskuun puolelle olisi mennyt runkosarjat, että nyt sitten ehkä voidaan pystyä pysymään siinä ennallistetussa aikataulussa. Mutta edelleenkin tarvitaan nyt niin kuin pikainen paikka, eli tässä nyt on kolme stadionia, mitä pääkaupunkiseudut löytyy, Olympiastadioni, mikä on suhteellisen isohko, ja siellä on muitakin tapahtumia, ja katsotaan nyt, että niistä nyt selvittää tällä hetkellä Myyrmäki ja Boltti, että mikä on näistä 3 paikasta sitten sellainen, että missä he pystyisivät tämän loppukauden pelaamaan. Että se on harmittavaa, että se niin kuin kenttäolosuhteetkin siellä meni siihen kuntoon, että sillä ei pysty pelaamaan. Kyllä. No, tämä on toki niin kuin äärimmäisen poikkeuksellinen tilanne, ei tällaista niin kuin voi oikein odottaa, eikä tähän ole olemassa mitään valmiita malleja, miten tämmöisen jälkeen toimitaan. Mitkä on semmoisia konkreettisia asioita, millä tavalla niin kuin Veikkausliiga pystyy tässä kohtaa Knistania auttamaan tai tukemaan? No ensimmäinen on tietysti tämä, että näitä pelejä että putsattiin heti alkuun pois, että ei tule sellaista tilannetta, että he joutuu luovuttamaan, että ei muka pysty pelaamaan, vaan niin totta kai tässä haetaan sitten, että pystytään pelit pelaamaan sellaisella aikataululla, että koko sarja pyörii, ja nyt sitten heillä on varusteet tällä hetkellä myös palaneet kaikki sieltä, että eihän siellä palloja, pelikenkiä, noita pelivehkeitä ollenkaan, että palloja yritetään nyt pikaisesti saada heille siihen alkuun, ja nyt sitten yritetään tukea mahdollisimman paljon tätä kipinärahasto
minkä he ovat avanneet nyt se toivottavasti ihmiset, nyt jos on yhtään jalkapallosydäntä tai tässä haasteellisessa tilanteessa haluaa Knistania auttaa, niin se Kipinä-rahasto on sellainen, minne toivon, että joka ikinen yritykset, yksityishenkilöt, jotka haluavat olla mukana, niin kohdistavat apunsa sinne, koska se menee ihan suoraan sinne Knistanin tämän arkitilanteen pyörittämiseen ja totta kai sitten niin kun kaikkea taustatukea nyt meilläkin on tulossa hyvän tekeväisyyskierros Veikkausliigan osalta elokuun loppupuolelle, niin katsotaan nyt sitten, että pystytäänkö, että laajennetaanko sitä myös juuri kattamaan tätä niin myös, että siinä on tietyllä kohde on jo ennakkoon valittu, mutta että voidaanko siihen myös ottaa niin kuin laajennettuna, että nyt kun tämä koskee tosiaankin omaakin yhteisöä, niin se hyvän tekeväisyysosio olisi myös Knistaninkin kohdistuva. Ja totta kai nyt vähän joustoja sitten, että miten jotain pieniä asioita, mitä voidaan ehkä normaalisti vaatia, niin voidaan sitten katsoa, että onko jotain pientä, mitä tarviiko kaikissa asioissa olla sitten niin viimeisen päälle. Mutta uskon, että Knistan on kuitenkin organisaationa, että he on joutuneet koko alkukauden jo taiteilemaan kyseisellä estraadilla, tekemään valtavasti työtä, että se organisaatio ei ole sinänsä, he ovat valmistautuneet tällaiseen jatkuvaan muutokseen. Totta kai tämä on ihan hirvittävä muutos, mikä siinä tulee, mutta uskon, että jos joku organisaatio siihen pystyy sitten lähtemään siitä vaan liikkeelle ja taistelemaan tätä tilannetta eteenpäin, niin se on Knistan. Kyllä, täysin samaa mieltä. Ja Knistan on tunnettu tosiaan siitä, että se seurayhteisö on äärimmäisen tiivis ja sen oikeasti aistii aina kun Musta-Pekka-areenalle on mennyt jo kauan ennen kuin siellä on pelattu Veikkausliigaa, niin se on sitä ollut ja tietysti niin kuin se, mikä tässä on ollut niin kuin kauheassa tilanteessa hienoa seurata, niin on ollut se, että myös koko Suomi Futis-yhteisö on lähtenyt tukeen ja tuntuu, että tämmöinen tragedia yhdistää myöskin koko suomalaista jalkapalloa. Joo, ja ehkä juuri se, että kun tämä ei ole mikään Veikkausliiga-asia mun mielestä, vaan se, että kun se niin kuin Musta-Pekka-areena on ollut sen oulunkyläläisen ja pohjois-helsinkiläisen jalkapallon keskus, että kun siellä on se valtava määrä junioreita ja alempien sarjojen pelejä, ikämiespelejä, se kentät on niin kuin aamusta iltaan käytössä, että se on ihan se ydin, millä se koko jalkapallotoiminta siellä pyörii, ja sitten kun se yhtäkkiä viedään alta pois, niin sieltä putoaa juuri tämä ympäristö, missä voidaan jalkapalloa ihan lapsesta ikäkausia haarukassa aivan sinne ihan ylös asti painaa menemään, niin se ei kosketa vaan pelkästään sitä Veikkausliigaseuraa, vaan se on niin kuin paljon isompi isku koko jalkapalloyhteisöön. Kyllä, se on juurikin näin, ja onneksi Knistanilla on nyt siellä myöskin toinen kenttä käytössä, että junioreihin se ei vaikuta niin voimakkaasti, ja tuossa kun puhuttiin Antti Uusitalon kanssa, niin käsittääkseni myös jollain tavalla sitä Musta-Pekka-areenan tekonurmea voi edelleen käyttää juniorit, joten siinä mielessä tilanne on kuitenkin ihan hyvä. Joo, näin toivotaan, että siitä pystyisi vielä jotain käyttöä siihen tulemaan. Silloin kun ensimmäisiä viestejä siitä tuli, että se kenttä on mahdollisesti kokonaan tuhoutunut eikä pystyisi käyttämään, niin kyllä se oli niin kuin sellainen, että että miten tämä loppukausi tässä pyörii sitten koko alueella. Kyllä. Voitaisiin ehkä Fepi tähän loppuun niin esittää semmoinen yhteinen haaste koko jalkapalloyhteisölle vielä, että nyt jos koskaan, niin jokainen euro merkitsee, se on ihan sama, onko se euro vai 5 euroa vai 100 euroa, mutta että nyt jokaiselle eurolla on merkitystä. Kyllä. Tämä on sellainen tilanne, että niin kun nämä on täysin force majeure-tilanteita, että mihin ei tosiaankaan mitenkään pystytä ennakoimaan tilannetta, ja muutenkin nousia porukka, mikä on tullut kovaa vauhtia ylöspäin ja joutuu muutenkin siinä omassa arjessaan pyörimään sitten ja taistelemaan resurssienkin haasteellisuuden kanssa, niin että yksikin euro, ihan jokainen euro auttaa tällä hetkellä. Että Kipinä-rahasto Knistanin sivuilta löytyy hyvin
selkeät ohjeet, miten seuraa voi tukea. Siellä on muutama myös yrityksellekin, jos haluaa olla laajemmin mukana, niin yritysyhteistyötä totta kai kannustetaan siihenkin, jos joku haluaa olla siellä isommin mukana, mutta yksityishenkilöt kaikki, niin käykää katsomassa knistan.fi mahdollisuudet, miten Knistania pystyy helposti auttamaan ja tukemaan tässä tilanteessa. Todella tärkeä asia. Kyllä, ja sitten kun tiedetään, missä Knistan pelaa, niin tietysti kaikki ostamaan kotipeliin sitten liput. Kyllä. Koko perheelle. Kyllä. Ja toivotaan, että se nyt ihan, jos ei nyt tänään, mutta ihan niin kuin huomenna ja ylihuomenna olisi se varmistettu, niin saadaan sitten nämä ohjelmatkin aikataulutettua ja tiedotettua niistä eteenpäin. Kyllä. Kiitos Febi, että pääsit vieraaksi näin lyhyellä varoitusajalla ja nopeasti, mutta kaikesta huolimatta niin hyvää Veikkausliigan loppukautta tästäkin eteenpäin. Kiitoksia ja lähden tästä sitten Valkeakoskelle, missä on tapahtunut sitten edellinen katsomopalo, että se oli silloin 90-luvulla. Hyvä, toivotaan, että siellä pysyy. Joo, kyllä. All right, no, mutta kiitos. Joo niin, hyvä, kiva, kiitoksia, moi. Kiitokset Febille vierailusta Keskiympyrässä ja myöskin sieltä saatiin hyvää tukea koko liigan suunnalta Knistanille ja varmasti myös liiga tekee kaiken voitavansa sen eteen, että Knistan saa ennen kaikkea mahdollisimman hyvin tämän kauden maaliin ja myöskin sitten hommat jatkuvat tästä eteenpäin. Otetaan sitten vielä tähän loppuun vieraaksi Gazellien hätämiikka eli Miikka Niiranen. Hän, joka on nuoruutensa pyörinyt tuolla Oulun kylässä ja hänkin tällä kaudella on ollut tuttu näky Knistanin kotiotteluissa. Otetaan Hätikseltä kommentit vielä tähän traagiseen tapahtumaan. Miikka Niiranen saatiin vielä vieraaksi, Gazellien hätämiikka. Sun kanssa ollaan silloin tällöin eri yhteyksissä törmäilty ja aina on ollut kivaa ja läppä on lentänyt, mutta nyt tietysti vähän vakavamman aiheen ympärillä. Tervetuloa kuitenkin Keskiympyrään. Kiitos. Mukava nähdä tälleen edes videon välityksellä. Just näin. Hei, tiedetään kuitenkin, että sä oot Oulun kylästä kotoisin, sieltä lähtenyt ja Knistan on lähellä sydäntä ja se urheilupuisto ja stadion lähellä sydäntä, niin lauantai-aamuna tosiaan herättiin uutisiin, että Musta-Pekka-areenan katsomo ja kaikki tilat siellä on tuhoutumassa ja tuhoutunut, niin ei nyt varmaan mitkään ihan parhaat fiilikset herätä päivään. No ei ollut, mä tulin itse keikalta, eli Jyväskylästä silloin stadiin siinä ja olisiko mä just tullut kotiin 3:30 aikaa keikalta, niin täällä lueskelin sit uutisia siinä, kun koitin käydä nukkumaan, niin oli kyllä hurja homma ja ei siinä oikein ensin tajunnut, jos ne päivittyy aika verkkaseen ne uutiset, kyllä mä siinä taisin 5 asti seurata, sitten tuli tarkempaa tietoa, että on ollut noin laaja palo ja tuhot tuolla tavalla valtasat, että kyllä se oli aika hurja homma siinä. Mä yöllä laitoinkin muutamalle kaverille ja bändikavereille muun muassa laitoin viestiä, että ei hittoa, että siellä palaa ja aika karmaseva homma kyllä, että sit siinä kun päivää heräsi, niin sittenhän oli jo paljon vähän vieläkin murheellisimmat näkymät siinä, mutta eihän tuo on just tosiaan uskomattoman huono tuuri kyllä. On, ja mietitään, että mitä siellä on nyt varsinkin tämän vuoden aikana tapahtunut. Hienosti tietysti miesten edustusjoukkue noussut liikaa ja tehty valtavan määrä töitä, ja säkin oot käsittääkseni käynyt siellä katsomassa pelejä, niin yhtäkkiä ei ole paikkaa, minne mennä. Joo, en ole ihan pari kotipeliä missannut. Mä oon tykännyt käydä kyllä matseissa kanssa, ja siellä on nähnyt paljon vanhoja tuttuja vuosien varrelta ja muuta, että oli sillä tavalla niin kuin, ja dikkas kyllä se tunnelma. Nythän sitten varmaan jossain muussa Pyhätössä jatkuu noin pelit, mutta tosi hieno tunnelma on ollut se Musta-Pekka-areenalla ja Okelis ylipäänsä ollut tosi siisti semmoinen puhdas urheilun fiilis.
Kyllä, joo, ja huomasin saman silloin itse aikanaan, kun muutin stadiin ja asunut nyt noin 10 vuotta täällä, ja ensimmäistä kertaa, kun kävin Oulun kylässä katsomassa peliä, niin se oli jotenkin niin kuin ihan poikkeuksellinen, silleen mä oon aina sanonut, että hyvällä tavalla niin kuin kyläjoukkueen tapahtuma, että se on nimenomaan, ollaan Oulun kylässä, eikä olla Helsingissä, niin sä oot tietysti itse sieltä kotoisin ja pyörinyt siellä niin kuin lapsuuden ja nuoruuden, niin mitä sä sanoisit, mistä niinku kumpuaa tommonen niinku Oulun kyläläisyys ja tommonen se seurayhteisö, kun se on tosi vahva siellä? Sehän on hauska. Mä oon itse asunut siinä Okelin ympäristössä monessa paikkaa, että se on tavallaan Gasellien pääkaupunki toi Okeli, mutta on paljon viettänyt aikaa siellä ja paljon frendejä Okelista ja asunut siinä, voisi sanoa strategisesti sijoiteltuna siinä niin kuin parin kilsan ympäristössä siinä pyörinyt kyllä, että Okeli on kyllä tuttu vuosien varrelta ja niin kuin sanoit, Gasellien pääkaupunki, bändi perustettu siellä ja se on liittynyt meidän kaikkien elämään jollain tavalla täytyy sanoa, että varmaan just se on tosi hienoa, kun lähiöseura pääsee niin kuin pääsarjatasolle, niin, niin kuin, se oli tosi utopistinenkin kela jossain vaiheessa, kun miettii, että se tavallaan noin näytisti menisi toi Knistanin tarina, kun niitä sarjanousui tuli. Ja se on varmaan nimenomaan se, että ihmiset on kiinnittynyt tuohon nyt vuosien varrella ja kun se on edennyt vielä koko ajan se tarina ja Knistanilla on hienot perinteet ja 100-vuotias seura ja muuta. Että se on varmaan just se, että kyllähän okelilaiset on ylpeitä ja siitä ympäriltäkin Pohjois-Tarista niin tulee jengi katsomaan mielellään ja kauempaakin ihmettelemään just sitä ottelutapahtumaa ja siinä on ollut kaikki puoli just tosiaan semmoinen tosi siisti nyt höpinä tuossa ympärillä ja varmasti just se, että jengi on ollut ylpeitä siitä ja onhan se nyt kaikille pienemmille seuroille, niin se on aika tosi hieno homma, että siellä ei olekaan ne Helsingin IFK tai HIK ainoastaan edustamassa, että edustetaan vielä tuolle ihan spesifisti vähän Pohjois-Helsinkiin, niin se on kyllä makea juttu ja todellakin niin kuin sanomattakin selvää toivotaan, että tästä Knistanin taru vielä loistukkaampana jatkuu ja päästään näistä aika valtavistakin vaikeuksista eteenpäin. Kyllä. Mitä sä sanoisit, osaatko sä nimetä semmoista jotain yhtä tiettyä juttua, mikä olisi niin kuin paras muisto Musta-Pekka-areenalta, tai aina se ei ole tietysti ollut sillä nimellä, mutta tuleeko mieleen mitä spesifiä muistoa tai tarinaa sieltä? Kyllä tuo ensimmäinen Veikkausliiga-matsi, niin nyt tällä jos miettii äkkiseltä ja varmaan jää mieleen vähän niin kuin sellainen just se kela, että missä olit silloin, kun Okelissa pelattiin Veikkausliigaa, niin olin katsomassa heti ensimmäisestä pelistä ja kyllä mä sanoisin sen nyt, ja se oli tosi hieno fiilis, semmoinen kylmät väreet hetki kyllä, että makea homma. Kyllä. Itsekin siinä, Okelin varsinkin siinä jäähallilla, niin pelasi OKK:ssa ja HC:ssa juniorina jääkiekkoa 12 vuotta, niin siinä tosiaan niin kuin, tavallaan ihan akuutisti siinä parikymmentä metrin jalkapallokentästä siinä betonirakennuksessa, mikä nyt siihen paloskin varmasti otti osumaan, niin on tullut vietettyä paljon aikaa juniorina. Ja jalkapalloa pelasin hetken aikaa, mutta en kerro missä seurassa tässä Knistanin yhteydessä nyt. Pohjois-Helsingissä kuitenkin kilpailija. Kyllä, mutta nykyinen Knistan sydän sykkii vahvasti. On, ja se on ollut nimenomaan toi Okeli, se on tosi siisti. Toi on tuonut itselle haasteita. Mulla on aina ollut, niin kuin klubi on ollut Veikkausliigassa suosikkijoukkue, ja edelleen totta kai niin kuin, ei se sillä tavalla mihinkään ole hälvennyt, että myös klubin edesottamuksia seuraa, mutta toi Knistan juttu on iskenyt kyllä tosi kovaa. Että se on sillä tavalla ollut tuonut vähän tuollaisia haastaviakin tunteita, kun katsoi sen paikalliskamppailu HJK Knistani, niin siinä ei oikeastaan kumpikaan niin kuin lopputulema olisi harmittanut, eikä jäänyt nyt siitäkään sit sillä tavalla suoranainen harmitus, mutta olisi se ollut hienoa, jos Knistani olisi vienyt vielä kotikentällä siellä, niin se oli jännä, kahtiajakoinen fiilis, mutta silti niin ehkä tämä on tullut niin takavasemmalta tämä Knistanin homma, mä veikkaan, että muutamakin klubifani on huomannut painivansa sama asian kanssa, että kumpi nyt on lähempänä sydäntä, että G-vaakunat vai sitten tosiaan klubi. Kyllä. No mutta niin kuin tiedetään, ja säkin sanoit, että Gasellit on niin kuin, Oulun kylä on se
paikka, mistä Gasellista on lähtenyt, se on se pääkaupunki, ja tiedetään, että sieltä tulee tietysti muitakin muusikkoja, staroja, JVG, tietysti Jare siellä, anteeksi, Ville Galli käynyt siellä myös niin katsoa matseja ja tälleen näin, niin ootteko te nyt keskustellut mitään? Tiedän, että monet sitä vähän jo tuolla spekuloi ja odottaa, että tuutteko te kenties bändinä jossain vaiheessa jotenkin ulos? Haluatteko te osoittaa jollain tietyllä tavalla niin kuin, tukeenne nyt Knistanille? Kyllä tässä on ollut erilaisia juttuja mielessä ja katsotaan nyt vähän, että mikä tuossa sitten niin kuin, mitkä hommat menee maaliin ja toteutuu, niin kyllä me tuossa ja nyt kun oli tämä Knistanillekin keräys MobilePay ja pankkitille voi laittaa rahaa ja suosittelen niin kuin muillekin ihan Suomen jalkapallon ystävillekin, niin varmaan muutamatkin eurot jo auttaa. Itsekin sinne laitoin pienen summan rahaa tuossa eilen ja totta kai sillä tavalla on niin kuin tukemassa ja symppaamassa ja katsotaan, jos pystytään vielä bändilläkin tekemään jotain hyvää Knistanin hyväksi sitten. Kyllä. Se kuulostaa hyvältä ja allekirjoitan kyllä. Pitää pikkusumman laitoin itsekin sinne rahastoon, mutta pitää vielä pistää uutta viestiä tosta menemään MobilePayn kautta. Mutta joo, teillä on tietysti tiukka keikkakesä tässä näin edessä, niin toivotaan nyt kuitenkin, että tietysti Knistanin pelit jossain jatkuu, mutta nähdäänkö sua vielä lehtereillä tämän kauden aikana? Ihan ehdottomasti kyllä on menossa katsoa pelejä aina kun vaan aikataulu antaa myöten, niin olisi ollut kiva käydä katsoa tuossa vähän, katsonut kalentereita, että pääsisi vaikka katsoa jotain vieraspelejäkin, ja kiinnostaa tuo uusi Tammelan stadioni muun muassa, sen haluaisin nähdä kovasti. Tammela on ollut muutenkin semmoisia suosikkikenttiä Suomesta ehkä sitten muutenkin, niin se olisi siisti nähdä se uusi, se näyttää aika toimivalta. Kyllä. Joo, se on omallakin bucket listillä, en ole vielä päässyt sinne, mutta sinne pitää ehdottomasti päästä. Mutta hei, iso kiitos, että pääsit näin nopealla varoitusajalla vieraaksi keskiympyrään ja toivotaan nyt, että näiden meidänkin puheiden kautta niin jengi löytää sen G-muotoisen sydämen Knistan Gasellit, niin laittaa sitten MobilePaylle nimenomaan sinne Knistanin suuntaan. Joo, toivottavasti ei tarvitse ihan mitään varankeruuta meille hetkeä, että on parempi onni näissä, mutta Knistanille todellakin kaikkea hyvää tuohon ja tuo on aikamoinen tilanne, mikä edessä nyt ollaan, mutta sinne vaan lahjoittamaan, jos on muutama ropo heittää, niin kaikki on kotiin päin kyllä tuossa ja toivotaan, että onkelin hieno tarina tuolla Suomen jalkapallomaailmassa ja etenkin pääsarjatasolla jatkuu tästä entistä uljaampana. Kyllä, just näin. Hei, iso kiitos Hätis vierailusta. Kiitos. Iso kiitos myöskin Miikka Niiraselle eli Hätämiikalle vierailusta keskiympyrässä ja kiva oli kuulla hänenkin kuulumisiaan ja häntäkin toivottavasti nähdään vielä Knistanin peleissä varmasti tämän kauden aikana ja katsotaan millä tavalla sitten kenties Gasellit pystyy tukemaan. Sieltä on jotain kyllä ihan varmasti tulossa, mutta katsotaan. Tähän loppuu vielä haastan kaikki teidät kuulijat, kaikki futis-ihmiset, jolla yhtään on rakkautta suomalaiselle jalkapallolle. Lahjoittakaa, antakaa tukenne Knistanille, se onnistuu Kipinä-rahaston kautta muun muassa todella helposti ja voidaan tehdä se tässä myöskin yhdessä. Eli esimerkiksi MobilePayllä todella helppo tukea Knistania. Sinne vain lähetätte numeroon 59773, valitsette Knistan Kipinä-rahasto ja sitten laitatte summan, pistetään siihen suuntaan 5 euroa tässä kohtaa menemään ja haastan teidät kaikki tekemään tässä kohtaa saman. Eli MobilePayssä 59773 Knistan Kipinä-rahasto. Sieltä tuki menee suoraan Knistanille tässä hankalassa tilanteessa. Vakavia asioita tänään ollaan käsitelty, mutta tulevaisuus se toivottavasti on valoisa ja uskotaan parempaa huomiseen. Kiitos erittäin paljon siitä, että kuuntelit tänne asti.
Kiitos kaikille vieraille. Hyvin nopealla aikataululla pistettiin tämä jakso kasaan. Nyt ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta teille kaikille ja kuullaan jälleen ensi kerralla. Moi moi!